meidän aivojen ymmärryskapasiteetilla on rajansa. Ihan niin kuin kaikkien muiden kielijöiden. Tämä mun suosikki esimerkki on se, että kyllähän koiralle voi opettaa kaiken näköistä, mutta et sille nykyrunoutta tai yleistä suhteellusteoriaa opeta. Siinä tulee äkkiä sen kognition, sen aivone käsittelykapasiteetin rajat vastaan. Ja voi olla, niin kuin jotkut pessimistit ajattelevat, että nyt me aletaan, miksi emme edistetty enää näissä, tiete niin kuin näissä perus teorioissa, että nyt alkaa tulla niin kuin meidän sitten homo sapiensin meidän aivojen rajat vastaan.